vittuilupuhelin? No tässä on Antti Turpeinen päivää. No joo, miehen nimi rätkästi. Onko turvatus yhtään laskenut? No niin, turvenuja. Kerrohan vielä ikäsi ja ammattisi. 38 myyntipäällikkö. Etkä ole, myyntiapulainen korkeintaan. No niin, persesilmä. Haluatko normaalia, keskirakkaa vai tosi rakkaa vittuilua? No, mä haluan raskaan. Ai sinä haluat raskaan? Mitähän muuta sinä haluat, saatana paskapää? Mä olen pannut sun vaimoas. Sitähän on pannut koko puo kaupunkia. Perkele, että mä vihaan tommosia tyyppejä. Tajuatko sä, että olis vähän parempi, jos aikoo menestyä elämässä, että älykkösämäärä olisi hivenen suurempi kuin kengän numero? Idiootti! Paskahousu! Eikö hermot kestä? Vai eikö on varaa maksaa puhelinlaskuja? Saatana, tuli sota ja tappaa, jos tommoset tilkit. Mä olen... Heitä homo voltti. Mitä muuta Turkuun kuuluu? Elämys. Tässä on näitä